Tämä on historiaa kärpäsenä katossa ja minä olen Jukka Uusitalo. Hengesti ja munasti. Sana tietoinen, eli conscious, tuli käyttösanastoon filosofien keskuudesta 1630-luvulla. Loppuliite ness, eli consciousness, tietoinen tila tai tietoisuus, sanana syntyi vasta vuonna 1746. Tietoisuus-sanan aikaisemmin käytetty muoto oli sielu, ja sielua aikaisempi synonyymi sanalle oli henki. Näillä kaikilla sanoilla oli sama merkitys, ja ovatkin siis synonyymejä toisilleen. Mutta vain viimeinen ja varhaisin näistä termeistä on kulttuurillisesti tärkeä meille suomalaisille. Henki. Sana henki on englanniksi spirit, joka kääntyy Suomessa myös sanaksi luonto, joka hengellä oli. Mutta hengen alkuperäinen lähtökohta on synnyssä. Siinä hetkessä, kun linnunpoikanen kuoriutuu munan pimeydestä valoon, tai ihminen syntyy ja ottaa ensimmäisen henkäyksensä. Valo, tietoisuus, elämä. Tämä on se hetki, josta astrologia saa alkunsa. Syntymähetki. Tilanne, missä asennossa maailmankaikkeus tähtineen oli sillä hetkellä, kun sinä tai mikä tahansa eloton tai elollinen syntyi. Tämä on se, miten suomalaiset esi-isät ja äidit näkivät maailman oman kulttuurinsa pohjalta. Kun jotain valmistui tai syntyi, oli jälleen yksi henki löytänyt oman paikkansa maailmankaikkeudessa, henkimaailmassa, jumaluudessa. Maailmaa pyörittävässä rattaassa, voimassa, juuri siinä omassa lokerossaan, joka oli kaikkeuden kannalta tärkeä ja pakollinen. Synty. Se hetki, kun hengestä tuli elollinen, tai se omasi elottoman kiven tai käyttötavaran yksinomaisen olomuodon ja värähtelytaajuuden. Synnyt oivallettiin kiertokuluista, jotka pohjoisen ihminen tarkkaili vuoden kierrosta, kun kasvit kuolivat syksyllä ja uudelleen syntyivät keväällä. Tämän oivalluksen johdosta tuli keväästä kalevalaisen kansan tärkein ajanjakso, uudelleen syntyminen, jossa elämä oli sen keskiössä. Aika olikin pyhitetty useille iloisille juhlille. Kalevalainen kansa teki synnystä jopa opin, jonka avulla se opetti jälkeläisilleen luonnontieteitä, kuten kemiaa, fysiikkaa, geologiaa, biologiaa ja matematiikkaa. Miten kaikki syntyy? Kaikkeuden lähtökohtien evoluutiota, eli syntyjä. Esimerkiksi muinainen Pohjolan asukki halusi tietää, kuinka kivi on syntynyt. Se alkoi tarkkailemaan luontoa. Opetteli purkamaan kivet hiekaksi. Erotteli hiekan jyvät toisistaan ja kokeili yhdistellä niitä erilaisin menetelmin. Saisiko kiven syntymään uudelleen? Elettiin korsuasunnoissa, jotka olivat 1,5 metriä maan alla, Manalassa. Haluttiin syvemmälle ja syvemmälle, kunnes ymmärrettiin kerroksista, kuinka kivi oli syntynyt. Mutta ei mennä tähän vielä. Henki oli suomalaisen muinaisuskon yksi tärkeimmistä ominaisuuksista, mutta se on ollut sitä myös kaikille shamanismia ja animismia harjoittaneille pakanauskonnoille alkuperäiskansoissa. Jostain se kuitenkin levisi kaikkialle, Skandinaviasta Etelä-Amerikkaan ja Afrikkaan.
Muinaisista synty- ja luomistarinoista lähtenyt alkumunamyytti löytyy lähes jokaista maailmankolkasta. Ja näissä kaikissa esiintyy synty, henki ja luonto, mutta myös prosessin välttämättömät aurinko, vesi, ilma, eli happi ja hiilidioksidi. Kalevalassa kerrotaan, kuinka Sotka teki pesän ilmattaren, hengen jumalatar, polvelle, ja laski 6 kultaista munaa ja 1 rautaisen munan. Ilmattaren liikuttaessa jalkansa munat särkyivät mereen, ja niistä syntyivät maa, taivas, tähdet, aurinko ja pilvet. Kuoren yläosasta tuli taivaan katto, ja alaosasta syntyi maa. Tässä Kalevalan lyhyesti tiivistetyissä syntytarinan muodossa löytyy kaikki, mitä maailmankaikkeus pitää sisällään. Munassa itsessään on sisällään kaikki elämän ainekset, olkoon se sitten linnunmuna tai hedelmöittynyt munasolu. Alkumuna, syntytarinat ja munat yleisesti omaavat aina kolminaisuuden. Sillä siinä on kuori, munan sisältö ja aika, eli kronos. Munaa ei enää ole, kun sykli tulee ajallisesti täyteen. Ja tästä syntyy henki ja uusi elämä. Hengen jumalatar suomalaisessa perinteessä oli ilmatar, joka on myös kolminainen, eli happi, hiilidioksidi ja eetteri, joista 2 ensimmäistä ovat välttämättömiä elämälle, ja 3. on ilmassa oleva voima, jonka avulla saadaan jopa luotua sähköä, energiaa. Uloshengitysilma on hiilidioksidia, jota luonto ja kasvit tarvitsevat kasvaakseen, eli niin sanottua kasvien happea, henkeä. Ja happea tarvitsevat eläimet ja ihmiset elääkseen. Ja hiilidioksidin avustamat hedelmät, juurekset ja kasvikset ovat ihmiselle ja eläimille ravintoa. Kalevalaisessa alkumunatarinassa esiintyvät 7 munaa kuvaavat alkuaineita, joista vain 1 selkeästi kerrotaan, ja se on rauta. 6 kultaista munaa ovat elämään tarvittavat 6 elementtiä. Merkittävimmät kemialliset alkuaineet elämän molekyylien rakenteiden rakentamisessa. Hiili, vety, happi, typpi, fosfori ja rikki, jotka esitetään joskus lyhenteellä CHONPS, SHONPS. Nämä elementit yhdistyvät suureksi määräksi molekyylejä, jotka osallistuvat elämän prosesseihin. Niiden soveltuvuus elämää vaativien yhdisteiden valmistukseen liittyy niiden suhteellisiin elektronegatiivisuuksiin, jotka edistävät niiden yhdistämisen helppoutta. Rautamuna sitä vastoin oli siis rauta tai metallit mineraaleinen kaikkineen, jotka tekivät maanviljelystä, rakentamisesta ja elämästä yleensä, mutta myös sen puolustamisesta helpompaa. Ja yhdistyessään elämän kemiallisiin alkuaineisiin luovat kaikkeuden ympärillemme. Munankuoret sitä vastoin ovat täysin kalsiumkarbonaattia. Ja sitä esiintyy meressä myös äyriäisten ja simpukan kuorissa sekä koralleissa. Kalsiumkarbonaatti sekoittuessaan suolaiseen veteen, jossa on lisättynä kvartsia eli silikoonia, on nestemäistä lasia, joka on yksi sidosaineresepti sementin valmistukseen ja onkin yksi alkuperäisistä kivensynnyn resepteistä. Toisin sanoen kalevalainen alkumuna syntytarina omaa reseptin maailman syntyyn kaikkineen. Ei siis mikään myytti,
vaan tiivistettyä faktaa. Tämä sinällään ei pitäisi olla mikään ihme, kun suomalainen on aina ollut tunnettu suoraselkäisyydestä ja rehellisyydestä. Siitä, ettei puhu paskaa, jos puhuu ollenkaan, kun ei ole mitään sanottavaa. Alkumuna ja luomistarinoita löytyy reilusti, mutta suomalainen on se, joka kertoo synnyn. Ainoastaan orfilaisuus, uskonnollinen liike antiikin Kreikassa, toi oman lisänsä alkumunaan. Sitä kiersi silloin käärme. Tämä oli symboloimassa kaikkeuden värähtelytaajuuksia kuin Fibonacin lukujonoa. Kuviota, joka löytyy kaikkialta luonnosta. Voimme nähdä toistuvia Fibonacin lukujonosekvenssejä elävien järjestelmien sivutuotteena kasvien tarttuvista lonkeroista aina hämähäkin kasteen täyttämään verkkoon ja ihmisen molekyylitason geneettisen nukleotidispiraaliin. Lukujono luo upeita pyörteitä, jotka menevät samassa matemaattisessa kaavassa, joka on elämän matemaattisen kaavan keskiössä. Mutta se on myös kaava elämän suurimpiin tuhoaviin voimiin. Ja voitkin ilmentää sen vaikka pyörremyrskystä tai tulimyrskystä. Orfilainen usko sinällään saattoi olla alkumuna tarinan evoluutiota suomalaisilta merenkävijöiltä, koska sitä ei pystytty yhdistämään tiettyyn ihmisryhmään, vaan se ilmenee aina eri lokaatioissa, hetkellisesti Kreikan alueella, noin 500-luvulta ennen aikamme alkua lähtien. Se on yhdistetty Dionysos-kulttiin, joka samanaikaisesti oli myös Pohjolassa Budiniskyyttiheimon käytössä, ehkä jopa aikaisemmin, koska Herodotos kertoi siitä. Budinit laiduntivat poroja ja asuivat hirsitaloissa, Gelonuksessa, joka on useiden tutkijoiden tutkimuksissa sijoitettu Suomeen tai modernin Venäjän Karjalaan suomalaisten heimojen alueelle.